serkku! Okei, no yritetään. Olet siellä jumissa. Oletko sinä minun serkku? No koettakaapas selviytyä tästä. Äkkiä serkku! Meidän täytyy ehtiä ennen kuin pallo liiskaa meidät. Äkkiä! Se oli tosi lähellä. Niin oli. On aika kohdata hänet silmästä silmään. Tuolla hän on. Tämä tulee ratkaisemaan kaiken. Minä aloitan tämän. Serkku, odota! Ei! Serkku! Joo, minä sanoin, että te koiranpedot minulle pärjää. Vai emme vai? Maista vielä tätä. Sinä voitit minut. Serkku, oletko kunnossa? Serkku, please, sano jotain, please. Kunnossa ollaan. Se oli aika kova lyönti kyllä. No, hei Muffe. Joo, hei Ruffe serkku.